Moikka! Mun nimi on Elina ja tervetuloa tekemään mun kanssa Yin-jooga-harjoitusta. Eli ollaan asanoissa semmonen 2-5 minuuttia. Ja muista, että et missään vaiheessa pakota itseä mihinkään asentoon, vaan ajattele, että annat enemmänkin sun hengityksen ja painovoiman johdatella sitä sun harjoitusta. Ja jos joku asana ei sovi sulle, voit hypätä sen yli ja jatkaa harjoitusta eteenpäin. Tarvit 1 tai 2, vaikka vähän reilumman kokoista tyynyä. Ja sitten jos sulta löytyy vyö tai joku muu vastaava remmi, niin kannattaa ottaa siihen lähistölle. Aloitetaan selinmakulta. Voit joko laskea jalat pitkäksi alustaa vasten. Tai sitten jalkapohjat alustaan, polvi ja lonkka koukkuun. Laita oikea käsi vatsan päälle ja vasen käsi siihen rintakehän päälle ja voit sulkea silmät. Lähdetään hengittämään niin, että hengität nenän kautta sisään ja sisään hengityksellä tunne, kuinka se vatsa, oikea käsi vatsan päällä, liikkuu hieman kattoa kohti. Ja ulos hengityksellä vatsa laskee alaspäin. Sitä vastoin se vasen käsi siinä rintakehän päällä on aika lailla paikallaan. Eli rintakehä ei hirveästi liiku siinä hengityksen tahdissa. Lähdetään hakemaan sitä pallea hengitystä. Ja pyri kiinnittämään sun huomio tähän hengitykseen. Ja aina kun ne ajatukset karkailee muualle, palauta lempeästi keskittyminen takaisin hengitykseen. Samalla tunnet, kuinka sun koko vartalo on painavana, rentona, sitä alustaa vasten. Voit pikkuhiljaa vapauttaa kädet ja lähdet nousemaan sieltä istuma-asentoon. Tullaan polvien päälle. Avaa polvet siihen maton leveydelle, isovarpaat vierekkäin. Ja lähdet siitä laskeutumaan rintakehä, otsa, mattoa kohti. Tullaan palasanaan. Eli lapsen asentoon. Kädet joko siellä maton etureunaa kohden
tai vaihtoehtoisesti vartalon vierelle. Pikkuhiljaa voit lähteä purkamaan asanaa. Voit ottaa nyt tässä vaiheessa niitä tyynyjä vähän lähemmäksi. Ja käy istumaan niin, että tunnet istuinluut sitä alustaa vasten. Laita jalkapohjat vastakkain. Jätä kuitenkin reilusti tilaa tähän lantion ja kantapäiden väliin. Halutessaan voit kasata niitä tyynyjä siihen lantion eteen. Joko yhden tai kaksikin kappaletta. Ja tämä voi sulle itsessään olla jo ihan riittävä asana, mutta jos haluat, niin voit lähteä tästä varovasti tekemään eteen taivutusta niiden tyynyjen päälle. Niin voit madaltaa sitä tyynypinoa sitä mukaan, kun sun lantio antaa myöden ja aukeaa enemmän. Sieltä vähitellen nouset takaisin ylös. Siirtää niitä tyynyjä nyt sitten siihen sivuun.
Ja siirrä sun jalkoja lähemmäksi lantiota. Pidäkeli jalkaterät vastakkain. Ota molemmilla käsillä ote sieltä jalkaterien takaa. Tunne taas istuinluut alustassa ja pyri suoristamaan tässä selkää. Ja jos hyvältä tuntuu, voit tästä lähteä taas varovasti tekemään lempeästi pientä kevyttä eteen taivutusta. Halutessaan voit painaa niillä kyynärvarsilla sun sääriä, reisiä alaspäin ja saat sinne lantioon vielä enemmän avausta. Varovaisesti nouset takaisin istuma-asentoon. Siirrytään sitten selin makulle. Tunne sun alaselkä alustassa ja lähdetään tästä rakentamaan onnellisen lapsen asentoa. Eli Ananda Balasanaa. Koukista polvi, lonkka ja ota ote sieltä jalkaterien ulkosyrjästä. Polvet saa olla aika leveässä asennossa. Ja oikeastaan polvet lähestyy niitä kainaloita kohti. Niska, hartia, seutu rentona, alustaa vasten, samoin alaselkä. Lähdetään puolittamaan tämä asana, eli päästät oikealla kädellä irti sieltä oikeasta jalkaterästä ja anna oikea jalka suoristua sinne alustaa vasten. Ja palaa takaisin siihen onnellisen lapsen asentoon. Ja tällä kertaa päästä ote vasemmasta jalkaterästä ja vasen jalka laskeutuu sinne painavaksi vasten alusta.
vielä hetkeksi siihen kokonaiseen asanaan. Ja sit pikkuhiljaa päästät otteen molemmista jaloista. Ja nyt tarvitset sitä vyötä tai remmiä. Eli palataan vielä sinne selinmakulle. Lähdetään rakentamaan Supta Padangusta asanaa. Eli kieppaat sen remmin sieltä oikean jalkaterän ympäri tai takaa. Ja lähdet suoristaa sitä oikeaa jalkaa kohti kattoa. Vasen jalka saa olla ihan rentona sitä alustaa vasten. Samoin alaselkä, hartiaseutu, niska, ihan rentona ja painavana. Kato, ettei se oikea polvi yli ojennu tai mene ihan sellaiseen lukkoasentoon. Vaan mieluummin anna olla sen pehmeästi pienessä koukussa. Ja älä tässäkään väkisin pakota sen remmin avulla itteen liian syvään asanaan, vaan vähän tunnustelet ja kuulostelet, että paljon siellä sun oikean takareiden rakenteissa on tilaa. Sitten pikkuhiljaa vapautat sen oikean jalan siihen alustaa vasten ja lähdetään rakentaa samaa asanaa toisinpäin.
sieltä pikkuhiljaa voit vapauttaa sen vasemmankin jalan kohti alusta. Ja jäät hetkeksi siihen selinmakuulle ja tunnustelet, miten ehkä painavilta ne molemmat jalat tuntuu ton äskeisen asanan jäljiltä. Seuraavaksi rakennetaan viparitakarani niminen asana. Eli jos sulta löytyy pieni pätkä seinää tai vaikka ovi, niin tässä se on hyödyksi. Eli asetus sillä tavalla, että lantio on mahdollisimman lähellä seinää. Halutessa voit laittaa tyynyn alaselän alle. Ja nostat jalat sinne kattoa kohti. Ja voit joko jäädä tähän, tai lähdet siitä avaamaan jalkoja erilleen. Ja pääset mahdollisimman rentoon asentoon. Ja jos se asana alkaa tuntua liian intensiiviseltä, niin sitten voit taas kaventaa niiden jalkojen asentoa. Tai vaihtoehtoisesti palata ihan sinne selinmakuulle.
tuo pikkuhiljaa jalkoja taas lähemmäksi toisiaan. Ja ihan vapaalla tyylillä purat sen oman asanan. Ja sitten tullaan lopuksi vielä savasanaan, eli loppurentoutukseen. Eli käyt selin makuulle siihen alustaa vasten. Päästä koko keho mahdollisimman rennoksi. Kädet aavistuksen irti siitä ylävartalosta ja jalat hieman erillään toisistaan. Jalat ehkä aukeaa hieman sinne ulkokiertoon. Ja avaat kämmenet kohti kattoa. Sulje silmät. Ja tunne, kuinka sun koko keho on aivan painavana, rentona, sitä alustaa vasten. Hiljaa voit alkaa palauttaa tietoisuutta ja energiaa takaisin sun kehoon. Ehkä liikuttelet sormia varpaita pikkusen. Voit kääntää päätä puolelta toiselle. Ja pikkuhiljaa käännyt kylkimakuun. Voit jättää käden siihen ikään kuin tyynyksi vielä pään alle. Ja pidä vielä silmät suljettuna. Ja pikkuhiljaa lähdet nousemaan istuma-asentoon. Pyrit saamaan selän vielä mahdollisimman suoraksi. Vielä kämmenet yhteen siihen sydämen eteen. Muista arvostaa itseäsi. Muista rakastaa itseäsi. Namaste. Kiitos paljon osallistumisestasi tähän Yin-Yoga-harjoitukseen ja toivottavasti nähdään pian. Moi moi!